Dissosiaatiohäiriö näkyy mun arjessa eniten muistiongelmina. Tuntuu, että mun muistiin painautuu asioita melko normaalisti, mutta ne ei ole vaan kaikki yhtä aikaa käytettävissä. Hukkaan paljon tavaroita, keskusteluja ja välillä multa puuttuu muistista kokonaisia päiviä tai vuosia. Ja silloin kun ei itse muista esimerkiksi jotain elämäntapahtumia tai ajanjaksoja elämässä, niin on aina vähän erilainen. Arjessa on vaikea aina se läsnä pysyminen, että pysyisi kehossa, mikä vaikuttaa haluamuistoihin. Niin ehkä yksi parhaimmista tavoista siihen on liikkua paljon, tuntea, että sydän lyö ja keho liikkuu ja lihakset toimii. Eli nyt mä lähden juoksemaan ja kuntosalille. Joskus tuntuu, että menee vaan sen lamaannustilaan. Sellaisen täysin tavallaan niin kuin tiedostamattomaan tilaan, jossa ei niin kuin pysty oikein liikkumaan eikä pysty puhumaan. Vaikka on niin kuin, ei periaatteessa ole mitään hätää, on silti ahdistaa ihan hirveästi. Ja totta kai se kuumuus pahentaa näitä oireita. Sellaisia tavallaan poissaolokohtauksia, missä vaan niin kuin jää tuijottamaan ja ei pysty niin kuin tavallaan palaamaan, ei pysty ankkuroimaan itteensä tähän hetkeen tämän takaisin. Vaikea pitää omia rajojani itseni ja muiden ihmisten välillä, joten välillä mä alan liian voimakkaasti tuntea ja kokea kaiken sen, mitä muut tuntee ja kokee, että muiden tunteista tulee mun tunteita. Ja sen takia mä tarvitsen hyvin paljon yksityistä aikaa myös. Mun pitää tulla vaikkapa kirjastoon, jotta mä kuulen mun omat ajatukset, mun omien sisäisten tyyppien ajatukset, että mä tiedän, mitä mä koen ja mitä mä ajattelen, mikä ei ole jonkun muun tunne tai ajatus. Se on mahdoton muistaa, milloin on syönyt tai juonut viimeksi, koska ei ole oikeastaan nälän tunnetta eikä janoa varsinaisesti koskaan. Mä olen arjessa aika riippuvainen kaikenlaisista muistisäännöistä ja muun muassa puhelimesta, että muistan mennä oikeaan aikaan oikeaan paikkaan.